ja Tess 3 valmistautuvat. Hei, Amandalle ei ole täällä ketään kaveria täällä radalla. Mä hokasin just äsken. Amanda ehkä ei tarvi, kun on niin hyvä. Jep. Yes. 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 Yeah. Silleen se Martin oli, koska Amanda ei halua, että se irtoaa. Tai no ei Eikö? silleen tarvii. Sonja tarvii ihan oikeesti. Tää pisin, Niin, mitä Amanda on koskaan päässyt 9. Älä nyt puhu vielä mitään. Ei, yes, yes, yes. Sitten Amanda uusinnas eteen. Nyt se kieltää varmaan muurin. Ei kiellä. Jos kieltää, niin mä oon paras. Mut se ei kiellä. Amanda eteen! Häiritsee kävi. Jos se menee niin kovaa. Sitten Bobikin kuuluu. Me, Amanda. Me. Käännä, Amanda, mene. Yes. Meneekö se vesi? Hullu, jos menee. Yes.